on Savadikab. Eli ei pidä sitten päästäkään aloittamaan, tuolta tultiin tänne takaisin. En ole muistanut tätä. Pitää katsoa nää. Skill pointsit. Niitä rupeaa käyttämättöminä olemaan. En tiedä yhtään mitä näillä tekisi. Tämä on näköjään aloittanut joskus. Mä sitten. While moving you can increase melee damage and gun damage. Mä en osaa tuota meleitä oikein käyttää. Pitäisi varmaan opetella kyllä, mutta. Nämä on kaikki meleeseen. Minkä takia mä oon tätä aloittanut? Restores up to 8% of your health. Mä en vähän luulin, että mä oon väärän skill tree aloittanut tässä. While moving you can increase melee damage. Increases your melee damage. Sinun prosentit vähän kiinnostanut tossa. Kaikki melee juttuja, kun tää on tämmönen melee tyyppi vähän. Mikä takia ne on skipaattuna? Sehän on tuolla jossakin. Onko se tuolla? Ajattelisikö vaihtaa muuten tätä? Mitenköhän tää muuten jumittaa? Aikas paskat meikään.
ajattelin muuten, että vois tuota siiliäkin kokeilla vaihtaa, kun hemme ainahan mulla on tipliittoa siellä. Niin tota, niin vaihtais tuo poikki. Siilistä nyt on biistää mitään hyötyä. Tänne etsin, senhän nyt näkee tässä jossain vaiheessa, mutta helmisistä pois. Niin, tästä pitäisi saada parempi. Aa, sehän pitäisi käydä muuten farmaamassa siellä. Niin, sehän siinä muuten onkin, kun tää siili on, tää bii on kuitenkin, no 48. Mitähän mulla on muuten 48? Mistähän mä sen osaan? Mistä sen pää on? Mistä mä oikeesti oon saanut 48 bii? Mä tää. Kun tota... Mä... Kyllä mä käynyt, siis oon mä tehnyt sen tehtyä, mutta... Yhden kerran kun mä kokeilin, ei sillä tullut mitään. Olikohan tästä, eikö tää ollut ihan paska? Ei muista. Aledyfisti pitäis kokeilla. Ymmärrä sillästi, ymmärrä. Toisaalta meikään se huonothan se on, että mä en oo niinku osaa pelata tämmöisellä tyypillä.
periaatteessa tätähän mä rupesin vissiin pelaamaan, vaikka mä saan sen jonkun saireen, niin mitähän se mutta Steam Achievement olikaan, mutta en tiedä onks mä saanut sitä. Siitäkin loppupatia. Inho näitä Ironcladeja ei kyllä oikein. Ei kuulosta millään. Mennäänkö ne läpi vai enkä mä vaan osu?
saanut sitä esimerkiksi. Tää se oikein häpeä hypää, että... Mikä helvet juttu tää on? Missä se on? Pitäisikö mun kuitenkin käydä hakemassa sitä? Vaikka nyt ilmoitti, että mulla on se, mutta ei mulla se oikeesti oo. Laitin vähän tuohon pyskään. Vitsi, noille tulee mitä nopeasti noo... ...helti takaa. On kyllä silti ihan hyvä, kun nyt paikallaan vaan seessä. Huomaa, että meikäläisenkin tarkkuus paranee. Yllättäen. Varmaan sokeampikin osuus kyllä. Se näkyy tuon seinäläpin eti, että pystyykö se ampumaan vai ei.
se jotenkin kiva nyt tässä, mä tein tosi pitkä aikaa pelannut. Joo, melkein 1000 tuntia kuitenkin tullut tätäkin. Tätäkin kokeiltu, että miltä tää tuntuu. Siitä huolimatta mä parempia. Ai niin, pitää mutta tehdä loppuun asti se Borderi ykkösen asennus, jos sieltä tulee että ylimääräistä bonusta. Kun tuon pre-sequelin pre-sequelin asentaa ja tai rupeaa pelaamaan, niin ainakin tässähän tuli bonusta, kun oli tuo kakkonen asennettuna samaan koneeseen, ykkönen asennettuna samaan koneeseen. Sai tuota bonus. Ei sitä mitään hyötyä ollut, mutta voi vaan sanoa, että on ollut kuitenkin bonus. Otetaan tuon, kun sen pystyy myymään. Tosi vähän rahaa näistä muuten saa. Joo, se on ottanut sen. Miten se on ottanut sen tästä? Mikä tässähän se oli. Tuollahan mä seison, kun se tuli se ilmoitus siitä. Jännä kyllä. Mikähän en ole tämmönen ennen käynyt. Secret later on, once you find it.